pyydää tuon verran. Jiha! Ai hevosta feissattiin välillä, ettei nähnyt mitään. Ei hassumpaa. Jatketaanko? Lunta. Hännyn laskea vasemmalta niin siitä välistä ja sitten tiedä vielä mihin päin. Sitten päät niin ylhäällä niiden mäntyjen kohta kun päästit, että tuossa on ennen noita koivuja sen käännöksen. Täällä. Tällä puolella niin. koivuja. Okei. Ei ne pilaa tätä. Saatto käydä joulun ja jatkat menee täältä alakautta. Periaatteessa tommosen kuvan vois toisen ottaa. Hieno ääni kuuluu semmonen. Voi olla aika jees, toi loppuasento oli meina aika hieno. Vittu semmonen surfi. Niin just semmonen. Semmonen ihan älytön. Aivan helvetin hieno. Hyvä fiilis. Hyvä päivä.